olet ralliautoilija, oletko urheilija? No kyllä, mä mielestäni pidän itteni urheilijana ihan siinä missä muukin, koska tietysti sanotaan, paljonhan sitä puhutaan, että autoilu on välineurheilua, mutta kyllä mun mielestä joku hiihto tai mäkihyppy on ainakin yhtä paljon välineurheilua, koska ei ilman hyviä suksia, hyviä voiteita, hyvää valmennusta tai muuta, niin ei pystytä hyppäämään eikä saamaan hyviä tuloksia, että kyllä väline aina jollakin tietyllä lailla liittyy siihen urheiluun joka tapauksessa, että tietysti juoksijakin tarvii kunnon piikkarit ja vehkeet, ei se ihan paljasalo enää onnistu. Ralliautoilua pidetään usein vaarallisena lajina, onko se sitä? No kyllähän ralliautoilu tietenkin on vaarallista, kyllähän ainahan siinä omat riskinsä on, sehän on selvä. Että eihän se mitään turvallista ole, mutta kyllähän niitä paljon, sanotaanko nyt tänä päivänä niin paljon puhuttu jalkapallo, niin on varmaan maailman vaarallisin urheilulla, jos katsoo sitä paljon, kun siinä ihmisiä kuolee, jos näin verrataan. Mutta rallissa tietysti otetaan tiettyjä riskejä, mutta ne on hyvin tiedostettuja riskiottoja, että joskus joutuu ajaa vähän kovempaakin ja muuta, mutta harvemminhan siellä mitään sattuu. No mutta pelottaako sinua, kun lähdet töihin? No joo, kyllä varmaan, kyllä täytyy sanoa, että pelottaa. Joka sanoo, että ei koskaan pelota, niin ei kyllä puhu totta. Että kyllä siinä aina semmoinen oma, antaako ehkä se enemmän on jännitystä kuin pelkoa, mutta semmoinen jännä tilanne, varsinkin silloin, kun startti on käsillä, mutta sitten kun pääsee kilpailu menee eteenpäin, niin sitten se helpottaa aina. Aina kun saa kypärän päälle ja vyöt tiukalle, niin sitten aina niin kuin lähtee menemään. Kuinka monta kertaa kilpailussa on semmoinen hups-tilanne, että olipas lähellä? No kyllä, niitä aika monesti tulee, sanotaanko lähellä. Jos ei joka toinen kolmas pätkä ole lähellä, niin sitten ajaa riittävän kovaa. Et se on niinku semmoinen sääntö. Mikä on salaisuutesi? Olet voittanut 2 maailmanmestaruutta varsin nuorena. Millä tavoin poikkeat niinku muista rallikuljettajista? En mä tiedä, onko mä mitenkään poikkeava yksilö. Ei kai millään lailla muulla, mutta tietysti harjoittelin nuorena ja pääsin kyllä ystäviä ja hyvän valmennusryhmän kautta niin hyvin kontakteja teihin niin kuin hyvin talleihin, missä oli mahdollisuus ajaa maailmanmestaruudesta ja voittaa. Ja nuorena on vielä paljon voimaa ja intoa, niin sitä jaksaa harjoitella ja puurtaa, niin ehkäpä se siinä on salaisuus. Hyvät vehkeet, hyvät huollot, renkaat kaikki ja jaksaa tehdä töitä, niin siinähän se on. Ei tätä hommaa ei kirjasta lukemalla opissa, se on vaan kantapäin kautta opeteltu. Olet nyt 30, kuinka monta vuotta on vielä edessä ralliautoilua? Vaikea kysymys. Mikko on 47, että 17 vuotta olisi vielä niinku siihen, että se on aika pitkä aika, mutta eihän sitä tietysti niin voi verrata. Mutta niin kauan kuin se kiinnostaa ja se on mukavaa ja on vielä riittävän kilpailukykyinen, että pystyy ajan täysipainoisesti kilpaa, niin kyllä mä niin kauan ainakin ajan. Markku Alén ei ole koskaan eläessään vaihtanut tallia ennen kuin tänä vuonna. Sinä olet vaihtanut useamman kerran. Onko raha vai urheilullisuus syy, minkä vuoksi talli vaihtuu? No, kyllä se on urheilullisuus ihan puhtaasti. Ei näistä hommista paljon mitään palkkaa saa, mutta sen verran saa, että hengissä pysyy. Mutta tietysti 2 vuotta on ollut aika pettymysten kautta, koska en saanut mitään tuloksia. Ja Lanssia tarjosi mulle hyvää sopimusta, hyviä kilpailuja, niin olenhan mä heidän kanssaan ennenkin ollut töissä. Samaten, että eihän mä nyt joka talli jo pomppinut, mutta vaihtanut niin kuin olin Lanssialla ja nyt menen takaisin ja olin Toyotalla aikaisemmin ja ehkä olisin Peugeotilla pysynyt vaikka tietysti kuinka kauan, jos olisivat ajanut kilpaa. Tykkäsin helvetisti siitä tallista, se on hieno talli, mutta nämä on vähän sellaisia vaikeita juttuja ja vaikeita päätöksiä, koska kyllähän Toyotalla niin kaikki ihmiset on paljon tutumpia ja on semmoinen niin kuin perhetalli, mutta että ei näissä urheilijoissa, jos haluaa voittaa, niin kyllä siinä niin kuin on kylmästi vaan sitä omaakin etua ajateltava. Ja siinä on varmasti ihan sama muussakin urheilussa, että voittaa haluaa, niin kyllä ne parhaat pelit ja vehkeet pitää olla ja muut, että ei se onnistu muuten. Ja onko nyt voittaja talli ensi vuonna alla? No kyllä mä niin luulisin, että on, että kyllä. Kyllähän Lanssia on ollut jo pitkään aika kova ja nyt heillä on uusi auto ja muuta, niin ei kyllä varmasti autosta ole kiinni, että jos ei pärjää, niin peiliin katsoo, niin ihan löytää. No kun tallissa on kuitenkin kovia kuljettajia, Didier Auriol ja Massimo Biasion ja Juha Kankkunen, kuka heistä on sitten se kolmoskuljettaja?
No ei nyt ehkä voi sanoa, että on varsinaista kolmoskuljettajaa. Otanko näin, että Miki nyt on ehkä ykköskuski. Mutta me ollaan Didierin kanssa sitten, ja varmasti, ja varmaan ollaan kaikki suunnilleen sama-arvoisia, mutta tilanne on suunnilleen silleen, että ne Lanssia lähettää vähän niin kuin erikoismiehet aina. Että jokainen on niin kuin tavallaan ykköskuski sitten omassa erikoisrallissa. Jos sanotaan Didier Oriolista, niin hän on erittäin nopea Monte Carlossa ja Korsikalla ja on asfalttispesialisti. Miki osaa kaikkea ja minä osaan soraa, jos puhutaan Jyväskylää taikka erraaseita tai sitten lumessa ajetaan tai muuta, niin niin ne lähettää sitten niinku sellaisen joukkueen sinne ajamaan toisia vastaan. Jyväskylän suurajot päättyi tänäkin vuonna keskeytyksen. Oliko se niinku kauden suurin tappio sinulle? No oli se kyllä, täytyy myöntää, että kyllä se oli ylivoimaisesti suurin isku ja olin niin pettynyt ja maassa, että siinä vaiheessa tein myöskin sen tallin vaihtopäätöksen sitten kerralla, kun istuin kotona saunassa, että ei tästä tule mitään. Täytyy vielä koittaa, tässä vielä vitti ihan eläkkeelle, kun on näin nuori, että täytyy vielä koittaa, jos saisi vaikka kolmannen maailmanmestaruuden. Voitit Australian, kaduttiko silloin tallinvaihtopäätös? No tietysti, ja se harmitti ja muuta, koska nyt on pari vuotta sitten tehnyt auto eteen töitä ja se nyt alkaa toimia ja muuta, mutta tavallaan se on hyvä, että auto on valmis niille kuljettajille, jotka sitä rupeaa nyt ajamaan. Että ei sen siinä mielessä kaduttanut, ja päätöksen kun tekee, niin se on tehty ja turha sitä on maahan mennyttä maitoa murehtia jälkeenpäin. Ja sitten vielä lopuksi, kuka on maailmanmestari vuosimallia 1990? Vaikea sanoa, mutta kyllä mä veikkaan, että eiköhän sitä Lanssia kolmikosta löydy.